Morjesta, morjesta. Mua alkoi semmonen juttu vaan tossa mietittään, että... Että että... Mä oon monista suomalaisista laulajista tykännyt, mutta... Ihan ykkönen on Irvini ja sitten toinen on Topi Sorsakoski ja harmi, että molemmat on kuollut jo, mutta ne on aika mahtavia laulajia ja semmoista. Tuntuu vähän siltä, että nyt tarvii mennä vähän tonne bussin puolelle.